Minä olen ammatiltani tubettaja, ohjaaja, käsikirjoittaja ja sitten näyttelijä. Niin minä ohjaan Jamikarin elokuvia, kun hänkin on näyttelijä. Mä oon ohjannut tosi monta elokuvaa. Tuomitaan kuolemaan, Sängyn alla, vampyyrielokuva, kauhuelokuva. Sitten Egypti ja sitten Medusa, joka ei ole kauhuelokuva. Sitten mä oon ohjannut myös itse asiassa sitten mä oon ohjannut myös ja käsikirjoittanut myös muitakin Jamikari-elokuvia, mutta tässä oli muutama, mitä mä sanoin. Ja jokaisessa elokuvassa, mikä mä oon kuvannut, niin Jamikari on pääroolissa jokaisessa elokuvassa. Ja mun mielestä ne kaikki elokuvat on tosi hyviä. Ja niitä löytyy netistä, eli Instagramista, jos haluaa katsoa. Ja mun mielestä se on myös aivan mahtavaa, kun Jamikari osaa näytellä, hän on myös näyttelijä myös, niin se on tosi hienoa, että osaa näytellä mun ohjaamissa elokuvissa. Ne ei ole mun siis sillain niinku, että ne on Jamikari-elokuvia, mut oon ohjannut ne. Ja mun paras elokuva, minkä mä oon kuvannut Jamikarille, on se Tuomitaan kuolemaan. Ja mun mielestä siinä elokuvassa on se, kun Jamikari näytti siellä James Bondia, niin mun mielestä paras kohtaus oli se, kun Jamikari eli James Bond vietiin kammioon eli leikkaussaliin. Niin mun mielestä se on kyllä paras kohtaus. Siellä onhan muutkin elokuvat hyviä, mutta mun mielestä Tuomitaan kuolema on todella hyvä. Se kannattaa katsoa, se löytyy Instagramista.